Hyvä, että silloin kun on yksikin, niin meinaa löytää, että... Itsellä ei vielä AVM ole tullut vastaan, mutta kerran Savia pääsin käyttämään. Se oli aika bueno. Mä tosi... Sillä oli aika kova rekyyli vaan, niin tuota, se meni sitten häneekseen, kun mä tuota, ammuin liian kovaa sarjatulta sen kanssa, niin... Jaha. Älä sano, että on Saiga. Vituun Saiga. No, haulikko on hyvä pyssy, jos vaan osais tuota. Mutta kun en mä osu haulikolla mihinkään, niin se on hyvä. No, siinä on skarri. Sillä peräti osuukin. Oho, no otin se M16 senkin. No vittu, nyt otin tuo... Meneepä tämä taas perseilyksi tämä touhu. M16 sillä peräti näkkee Aaron, saatiin sitä läpi. Joo, ei mitään. Missäkäs tuota alue? Kaikista pahinta sitten on tuota, että jos heti ensimmäisenä tänne napsahtaa niin se rinkulaa, niin mä jää, niin kuin jos mä aloitan täältä ja rinkulaa tulee päälle, niin mä jään tänne kämppimään, koska tänne ei pääse kuin yhtä reittiä vaan. mä oon niin juusto, että huhhuh, sitä melkein hävettääkin, mutta kaikki tässä pelissä kämppii, niin ei tarvi hävetä yhtään mitään. Että se, joka ei kämpi, niin se on hävinnyt. Vaan pitää tietää, että missä vaiheessa lähteä liikkeelle. Jos meinaa voittaa solona. No... Tuota... Mikä se nyt se on, että mikä M-sarjalainen tulee ensimmäisenä vastaan, sillä mä yleensä meen. Ja, tuota... Mulla kun tää FOV tuota, leviämpi kuin mitä normaalisti nytte, niin tuota... No näillä aransaitilla ei muutenkaan näkisi mitään, mutta punapistetähtäimillä ja holosaitilla, niin niillä kyllä näkee, mutta ne ei zoomaa läheskään yhtä paljon. Niin tuota, ainoastaan oikein semmonen, millä tuota, oikeasti pärjää tuota tappelussa, niin on se 4-kertainen skope. Että M4-sarjalainen 4-kertaisella. Siinäpä se sitten onkin, että se on kyllä ihan sama, onko se M4-16, M16 vai Scar, että se yleensä mikä ensimmäisenä tulee ja näin poispäin. Silloin jos jostain löytää, niin sehän on paras. Että... Kakkosaseeksi yleensä sitten Utsi, tuota, Utsi tai Umppi. Yleensä se on se Utsi, koska, en mä tiedä, kyllä mä yhden vatsin velkeen voitiin. Umpilla. Että ei siinä mitään. Siinä oli silu, että... No perään. Eikä edes mustia housuja. Juoksi ihan turhaan tänne. Mutta semmoset on minun varustus, että yleensä se on joku M ja Utsi. Sillä. Sitten yleensä sitten loppua kohti, niin tuota... Pääaseena on se, missä on silu. Ellei sitten pian pidemmälle ampuu, niin silloin ammutaan sillä, millä näkkee ampumaan. Että. Siinä on meitsin tuota. Vai ei kyllä paha aloitus, kun 3 first aid kittiä heti ensimmäisenä. Harmi, ettei sitä akokki ollut. Oh, mulla menee tuota sillä lailla, no. Mä kyllä muistan aina laittaa burstin ja auton päälle, tai muistan käyttää niitä, mutta mä yleensä ammun sitten ohi, tai ylipäätänsäkin kaikki tappelut on sillä lailla, että jos vihu huomaa minut ekaa, niin mä oon luultavasti hävinnyt sen tappelun, että jos ei mulla ole yllätys, niin mä luultavasti lasaahan, ja silloin yllätyksen kanssakin mä lasaahan. Hyvin menee TMS, hyvin menee. Extended Maggie. Ja toinen sitten, että mä otan aina noita Extended Maggieja, niin tuota...
No, jos ei ole extended quick derovit, niitähän tietenkin, mutta quick deroveihin mä en niinku koske ollenkaan, ellei ole niinku ainut, mikä vastaa, että kyllä se menee niin yleensä ne tappelut, että jos minä joudun lataamaan, niin mä oon jo hävinnyt se taistelu, että ei ne yleensä ole niin pitkiä, että mahdollisimman paljon ammuksia vaan vihollisen suuntaan. Ui jes! Nyt kun level 3 kypärä tai vähän paremmalla kamolla, tämä nimittäin paistaa aika komiasti tuota. No niin, siinä olikin heti. Oi, ja vielä nelinkertainen scope. Nyt on saatana kovaa meininki. Lisää skarrojammuksia. Ei puutu enää kuin tuota. Oh, mikä siinä oli? Flash hideri. No mulla on jo. Onko kompensaattori tai silu, niin olisi kovaa. Käytetäänpä tuo painkilleri, että jos tulee headshotti, niin ei ainakaan lähde henki. Dodi. Näänä. Näänä. Ei täällä näytä olevan enempää mitään. Okei, pian hauskaa. Kiitti, kun liityit seuraan. Seurakseni sen hetken ajan, mitä täällä olit. Tää olithan ainakin tunnin täällä, kai. En mä tiedä, puoli tuntia. Jotain sinne päin. Jaa, vai pitäisi silta lähteä ylittämään? Aika heikoilla mehuilla mennään, siellä on kumminkin joku kämppimässä. Enpä minä kämppimisestä valita, kun sitä itsekin tee. Kaikki sitä tekee, että vaan mieluummin mä oon enemmän tämmönen ehkä run and gun meininki, että mulla ei kärsivällisyys riitä siihen paikallaan olemiseen. Vaikka sitä kämppimistä loppupeleissä tuleekin aika paljon tehtyä, mutta ne yleensä kans kaatuu siihen, että mä lähden tuota ADHD iskeen ja meikä lähtee tuota mäkkeen. Vaan nyt ei muista yhtään, että mitenkäs se kone menikään. Se taisi mennä tuota ihan vaan rannikkoa pitkin, että sitä ei nyt tiedä, että mihin suuntaan sitä oikein kehtaisi lähteä. Tuonne Lipovkaan, siellä on tuota ollut aika huonot kokemukset aina. Aika paskat chanssit ihan samaa mihin menneekään, että ei niinku yhtään tiedä, että mihin sitä oikein ajais. Katsotaan tämä rakennus läpi tästä vaikka alkuun. Ajetaan suoraan sisään. Honey, I'm home. Ja täällä joku onkin jo. Ainakin ollut. Luultavasti on vieläkin. Onneksi lähin pois. Tänne mukaan piti lentää, mutta ei. No, käy se noinkin. Ja siitä granaatista. Näitä tähellisiä hetkiä TMS Finnin kanssa. Jos mä järkevä olisin, mä olisin pysyisin tuolla rakennuksen sisällä vaan. Mun on pakko lähteä katsomaan. Mä oon tämmönen seilaaja. Tähän se luultavasti kaatuu koko homma. Quitteravia. Mikäs muu siinä on? Pistooli extendetti. Ei oo tarvetta. Ham. Onko siellä ketään? Ei oo. Peikevärisellä
takilla kun lähtis, niin se olisi kyllä komia näkyy. Pistetään ovet kiinni, ettei tuu kylmä. Se olisi järkevää olla tuolla, missä se autokin on, niin sieltä pääsee lähtemään vaan. Ei voi mitään. Ihan niinku kullisaskelia. Mä kyllä kuulen omiani aika paljon. Ollaanpa ihan hipii hiljaa ja katsotaan mitäs täältä löytyy. Ei yhtään mitään. Mitä eikö pohjassa kukkulassa ole jotain kivaa? No. En mä tiedä. Vaikea vielä tässä vaiheessa sanoa, että missä olisi oikeasti semmoinen hyvä paikka jäädä istumaan. Kyllä mä sen verran tappoja haluaisin kumminkin, että katsotaanpa. Joo, mä tarvin noita pillereitä ja energiadrinkkejä tarvisin ja en mä tiedä, jonkun underpowerilla attachmenttikin olisi ihan kivaa. Ja mä haluaisin listin jonkun, että vois ottaa paremmat kamppeet niiltä, kato että. No siinäpä tuota. Tuu tänne! Vittu saatana. Ja joutuu näin regioneelle. Otetaan luodin kestävästä aijasta tuota. Älä vittu säikyttele, hyi helvetti! Tuo perhana auto niinku onnistu säikyttämään meiket. Ei näy juoksijoita vielä. No, mulla vähän silleen, että mulla oli tarkoitus tulla baseessa niitä basea luuttia tuota enemmän, mutta se päätti tää alue, että ei saa ja sitten katsotaan se lentokone, että mä en muista yhtä, mutta se lensi jotakin tältä alueelta tästä, niin tuota, ei oikein kehtaa tuota. Sitä ei tiedä mihin lähtee, kun vihollisen tulosuunta on tuota, ne on ihan joka puolella silleen, että ja ne on ehtinyt levittäytyä. Niin tuota, sen takia nyt itse tässä on ihan kuseet housussa teltta pystyssä. Tätä odotan, että tuo alue pienenee. Että tietää paremmin mihin sitä, että mulla päättyy aina siihen nämä pelit, että tuota mä vaan satuin löytämään jonkun random tyypin, jossa keskellä ei mitään joka listiin, mut niin sen takia yrittää edes nytte tuota, että saisi sitä reitingiä kohotettua, niin pysyä mahdollisimman pitkään hengissä. Esimerkiksi tuonne mieli mennä katsomaan nuo bunkkerit läpi, mutta sillä on kumminkin niin helvetisti. Kyllä siellä on joku kaveri siellä odottamassa, niin ei oikein olettaa, että siellä on enää mitään jäljelläkään. Mulla on kumminkin sen verran hyvin tuota, että mulla on military vesti, level 2 kypärä ja akokki, niin tuota, ei kannata heittää niitä nyt hukkaa, että mulla on monesti käynyt niin, että on ollut level 3 kaikki ja silu skarri heti ensimmäisenä ja ensimmäisen kulman takaa joku satana hengiltä mut pistää, niin tota sitä joskus aina haluaisi, että näistä vehkeistä on hyötyäkin, että
Tosi, nyt ei ole kyllä minun... Ei ole sanopa nyt kovin aika heikolta tulee näyttämään, että tämä matsi, kun normaalisti mulla on kumminkin niitä painkillereitä ja energy drinkkejä paljon enemmän. Että mulla on muuten hyvin, mutta ne boosterit multa kaikki puuttuu. Että se mua harmittaa tässä ja sitten kun mä en uskalla lähteä tuonne, kun mä oon niin nössö. Niin kuin, no sitä ei nyt enää tuossa chatissa näy, mutta kun tällä alueella, täällä näin, niin menin tämän bunkkerin sisään. Ja sinne oli 6 kaveria pudonnut sille lähialueelle, niin mä jäin sinne bunkkerin niin kuin portaiden taakse 3 persoonalla odottamaan. Niin sitten siitä kun tapoon vei, kun sinne joku tuli, niin kaveri englanniksi pisti chatissa, että hetkinen, scrollataanpa ylöspäin, että on ihan tärkeä. Elikkä, sick camping spot, bro. Pathetic loser. Niin, että, joo, niin mä oon. Että semmoista. Mä en unohi, että mihin tuo oikein liittyy ylipäätänsäkään, mutta... Hiljattavaa, että ei näe. Pitää näin No niin. Katon, tuolla helvetin perseessä asti. Vois mennä tuonne sillan alle piiloon, se olisi varmaan aika hyvä paikka. Dodi, auto ulos tallista. Vittu, älä säikytä joka helvetin kerta. Ihan täysin hiljaa, mutta heti kun vierelle tulee, niin heti pitää alkaa meukkaamaan. Jumatsukka. Oho, siellä on silu jostain. No, ei kämpiminen sattuu, ei tää nyt ihan kämpimistä varten tää peli on, mutta kämpiminen sattuu olemaan paras. Jos sitä haluaa voittaa, niin se on kämpimisen kautta haettavaa, että ne jotka ei kämpi, niin ne kuolee. Ne jotka kämpii liikaa, niin nekin kuolee, että se pitää osata liikkua. Tietää milloin liikkuu. Ihmisillä mukaan hirmuiset ongelmat, justiinsa noitte rinkuloitten kanssa, että tosi niin ne sähköt. Oi, onko siinä mies? On siinä mies. Vaan nyt mulla lähtee, mun ei pitäisi luuttia sitä, mutta... Vittu, siinä tulee auto. Tuota en kyllä lähde luuttimaan tuota kaveria, että... Suppressori! Nyt lähti! Ei jää yhtään enempää aikaa viettää tähän. Mulla on aina huono tapa, että mä lasahan, jos mä jään noita luuttimaan vähän pidemmäksi aikaa, että... Sain sen, mitä halusin. Vähän ES, harmi ettei sillä ollut enemmän, mutta first aid kitia löytyy enemmän kuin laki sallii vaan. Eipä se auta, jos tulee päähän first aid kitilläkin, niin ei se... Ui! Ei se paranna tarpeeksi. Vittu kun ei osannut reagoida. Tilanne nopeus oli taas päin persettä. Älkää ampuko vielä, mä haluun päästä suojaan tänne. On nyt kyllä semmonen paikka, että huhhuh. Ehkä ei mua erota. Jos en mä liiku, niin ei mua varmaan kovin moni huomaa edes täältä. Joo, mäpä jään tähän vähän hiilaamaan itteeni. Joo, pandakeita ainakin on, vaikka ne on kyllä aika paskoja. Pitää vaan varoa, ettei tuosta. Onko mä rinkulla sisällä?
ainut vaara tulee tuosta kivikosta vaan. Saas nähdä. Toivottavasti ei tuu selkeä. Muuten mulla on tässä aika bueno paikka, että mä näen ihan kivasti. Mulla on scope ja silu, niin täältä voi silleen en mä ookaan tossa alueen sisällä. Eikö se vaihtu just? No perhana. Hetkinen, onko tuolla kaveri? Ei se oo auto. Nyt mä huomio joutuu kiinnittymään chatista tähän peliin enemmän, että joudutte hetken odottamaan vastausta meitsiltä, että pahoitteluni. Hetkinen, siinä tulee auto. Se on justiinsa jätkä kuule. En mä ammu sitä, kun ei oo ei oo kenttää. En näkö kenttää. Turhaa paljasta, että on täällä. Mä tiedän, että se on kumminkin kämpi. Onko mulla granaatteja? Ei oo, kun mä käytin sinne aikaisemmin siihen tyhjään asuntoon. Tyhjässä asunnossa käytiin. Ei ES edes tuota loppuun asti hiilannut meikään. Voi jumalauta. No siinä meni se viimeinen. Ehkä mun... Lähdenkö mä hakemaan tuota? Mitä ootte mieltä? Käydäänkö hakemassa tuo tuolla bensa-asemalta pois vai... Jäähänkö tähän? Annetaan... Chatin päättää. Että mennäänkö seifinä vai käydäänkö hakemassa? Kohta siihen suuntaan joka tapauksessa menossakin, mutta... Voi vaikuttaa. Siellä on mies. Se on avoimella. Se oli avoimella. Niin siellä se taas tuli essiin. Kyllä mä pari kertaa siihen osuin. Ai, nyt tulee seinä vastaan. No, nyt lähdetään hakemaan. Nyt lähti lauloi äänikin tähti. Tästä voisi hyvin jalkoihinkin ampua. Ei mitään first aid, kun bandage. No nyt se first aid. Hetkinen, tuossa on seinän läpi. Eikö se on vaan minuu? Ilmassa pomppii. Otetaan tuo angle for grippi. Mikäs tämä on? Extended. Otetaan tuo tilalle. Okei. Okay. Oliko tämä, joka oli siellä sisällä? Oli. Harmi, ettei sillä ollut parempaa kampetta. Heittäköhän arvauksia monelle sijalle. Mikä on se sijoitus, mille mä pääsen? Mikä on, tulee olemaan lopullinen sijoitus? Ai että tuo. Jos joku on tuossa mökin sisällä, niin se on kyllä hyvässä paikkaa. Eipä, no on se ihan... Jees, paikassa vai se oikee, se pitää tulla ulos sieltä joka tapauksessa.
kuin siellä on mies. Eikä ole kuin puska, voi jumalauta. Kun mulla on semmonen paha fiilis, että tuolla on jossain joku. Mutta kun tuo yksinäinen puu tuossa. Yksi viiva neljä, eikö kolme viiva neljä, joo. Katsotaan mitä, mitäs me saadaan aikaiseksi. Ei kehtaa tuohon puun taakse mennä, että mä kumminkin pysyn täällä, missä mun pystyn tätä mäkeä käyttämään. Vittu, meenpä sittenkin sinne puun taakse. Jostain tuolta päin ne kuulat tuli. Ketä ei näy, vaikka selästä kuuluu sen verran tuota tulitusta. Että sieltä kohta varmaan joku juoksee. Nyt on aika kusiset paikat. En tiedä, yrittääkö minua sniputtaa vai ketään muuta ja mistä. Kaiken lisäksi. Joku kuoli ulkopuolella. Miskäs tuo alue on? Vittu, se on niinku keskellä ei mitään. Mulla on pakko ruveta kurkkimaan, että missä se kaveri oikein snipputtaa. Missä on sniperi? Mä veikkaan, että jonkun jommankumman noitten puun takana, eikä se ole mitään, eiku hetkinen. Nyt on pakko edetä. Kuulkaas, mä menen uimaan. Ei varmaan kukaan kato vettä. V-alue. Vittu, sukella! Sukella! Okei, se viimeinen kaveri on täällä suunnassa. Toivottavasti meillä riittää happi tähän touhuun. Nyt on pakko vähän käydä hengähtämässä. GG! Voitto tuli. Nobody expects the swimming inquisition, tai jotain sinne päin. Huhhuh.